Kun miehet palasivat rintamalta, elämä sodan jälkeen asettui uomiinsa. Yritystoiminta toipui muutaman työntekijän pikkuliikkeissä, kuten myös isommissa yrityksissä. Vaikka tarvikkeista oli pulaa, niin sodan jälkeen tarvittiin jokapäiväisen elämän vaatimia tuotteita ja palveluja. Jokapäiväinen elämä asettui pikkuhiljaa ennalleen. Alkanut nousukausi toi uusia yrittäjiä Kauhavan lauttamuksen raitin varrelle. Ihmisten tarpeita ei sotakaan ollut muuttanut. Kauppoja ja muita palvelualan yrityksiä perustettiin innokkaasti. Lauttamuksessa Kauhavan ydinkeskuksessa kyläläisiä palvelevia yrityksiä oli 40-luvulla jo tuhkatiheään. Silloin toimivia yrityksiä oli muun muassa Kauhavan osuuskauppa, matkahuolto, Heinoyhtiö, Orremaan kahvila ja matkustajakoti, Herran kauppa, Kauhavan kudontatupa, kello- ja radioliike Reino Niemi, Jylhän sähköosuuskunnan myymälä, Sillan liiketalo, huonekaluliike Elmi Pihlas, kioskikauppa Aini Litmanen, Leninkiliike Kuosi, Lea Lehtoniemi, Nurmen liike Kiinteistö, ruumisarkkuliike Ville Peltomäki, hattuliike Siiri Passi, Kauhavan tekstiili Oy Olavi Saarinen, autokoulu Antti Mäkipelkola, Kauhavan apteekki, Kauhavan kangasaitta, Kauhavan radio Eero Laakso. Kun yrityksiä lopetti, niin uusia yrityksiä tuli tilalle. Kauhavalaisilla on aina ollut yrittäminen verissä. Kauhavan tekstiilit olivat jo 20-luvulta asti olleet maan kuuluja. Kotikutoja oli satoja, kun talon naisväki kangaspuillaan teki tekstiilejä. Kudottajina olivat kudontaliikkeet, jotka maksoivat heille palkan. Näitä kudontaliikkeitä oli paikkakunnalla 12. Kudontaliikkeet työllistivät kutoijia eli kankureita. Näin oli sotien loppuun saakka. Rauhan ajan alettua toiminta kehittyi pidemmälle. Esimerkiksi Helmi ja Nikolai Karilla oli ennen sotia ollut myös kudontaliike. Sodan jälkeen he perustivat konekudontatehtaita, joiden ohella kuitenkin myös kotikudonta säilyi. Tekstiilit möivät sodan jälkeen hyvin. Kauhavalle mahtui kudontateollisuutta ja Olli Saarinen aloitti myös sodan jälkeen mittavan kudontateollisuuden. Ensin kotikutomo kirkonkylään ja sitten konekutomo lauttamukseen. Toinen Kauhavaan yhdistetty tuote oli puukko. Olihan se pitkään Kauhavan vaakunassakin. Sodan jälkeen oli puukoista kova kysyntä. Puukkojen valmistamista valvottiin, koska haluttiin pitää ne korkeatasoisina vientiartikkeleina
tuomaan kotimaahan ulkomaan valuuttaa. Näitä ammattitarkastuksen alaisia puukkovalmistajia oli Kauhavalla 23. Raaka-aineista oli edelleen pulaa sodan jälkeen. Se vaikutti kaikista huolimatta Kauhavan puukkojen maineeseen. 40-luvun loppu oli kuitenkin tämäkin teollisuuden haaran osalta nousukautta. Viime sotien aikana suomalaiset miehet sotivat pitkin itärajaa etelästä pohjoiseen. Kaikki puolustivat isänmaataan. Jollakin oli lisäksi Karjalassa oma koti puolustettavanaan. Näin oli Uuno Sarholla. Valmius sotaan lähtöön oli korkealla. Sotataival vei Sarhon myös Kauhavalle. Lentosotakouluun opetustehtäviin. Uuno Sarhon valmius sotaan oli vuonna 1939 hyvä. Tullivirkamiehet ja poliisit suvussa auttoivat isänmaallisen ajattelun kehittymiseen. Valmiutta sotaan lähtöön lisäsi se, että hänellä oli puolustettavanaan ei ainoastaan isänmaa, vaan myös Laatokan Karjalassa Sortavalan lähellä Impilahdella sijaitseva koti. Siellä oli laajat metsäpalstat ja pellot. Lisäksi toiminta suojeluskunnassa ja harrastuksista tärkeimmät metsästys ja kalastus antoivat henkisen ja fyysisen pohjan, kun käsky sotaan lähdöstä tuli. Serkut saattelevat talvisotaan nuorta karjalaispoikaa Impilahdella Sortavalan lähellä kasvanutta Uuno Sarhoa. Kovat pakkasetkaan eivät haitaneet kaukopartiomiehiä, joiden kotiseututuntemus ja eremestaidot olivat jo lapsesta asti totuttaneet metsissä liikkumiseen. Kun talvisota loppui keväällä 1940 ja kun jatkosota vuonna 1941 alkoi, vei se Uuno Sarhon viestintä ja radio-oppia saaneena tykistöjoukkoihin. Natsat, asettakin kauluksissa ja kunniamerkit rintamuksissa kertovat osallistumisesta taisteluihin eri taistelukentillä Karjalan kannaksella. Asemasota vuoden 1941 joulukuun jälkeen lopetti kannaksen ylivyöryneen hyökkäyssotavaiheen. Kun rintamat jäivät paikoilleen, oli sotilailla aikaa muuhunkin kuin sotatöihin,
metsästys ja kalastus antoivat paitsi vaihtelua armeijan ruokiin, myös mahdollisuuden irrottautua henkisesti ankarasta sotimisesta. Radio- ja viestintäjoukoissa palveleminen kesti sodan loppuun 1944 saakka. Karjalaismiehen iloista luonnetta ei sota ollut vienyt, vaikka kasvoista paistoi sodan jättämä väsymys. Rauhan tultua Uuno Sarho pysyi monen muun sotilaan tavoin armeijan palveluksessa. Hän sai siirron Kauhavan lentosotakouluun opetustehtäviin, alanaan viestintä. Sodan jälkeen lentosotakoulun koulutus uudistettiin. Pariisin rauhansopimus saneli suunnan, mihin koulutuksessa jatkossa keskityttiin. Sodassa hankittu aliupseerin arvo nostettiin kaikilla palvelukseen jäävillä sotilasmestariksi. Mies ja hevonen oli maaseudulla perinteinen kumppanuus. Ja Kauhavalla oli raviurheiluharrastus itsestään selvänä kuulunut maatalousvaltaiselle pitäjälle. Kauhavalla ravit alkoivat heti sodan jälkeen uudella raviradalla. Vapaa-aika kulukin Uuno Sarholla pitkälti tovereiden kanssa raveja seuraten. Uuno Sarho jatkoi metsästysharrastustaan myös Kauhavalla. Metsästyksellä oli Kauhavalla hyvät mahdollisuudet Kauhavan erämiehet seurassa. Se oli perustettu heti sodan jälkeen. Seura osti metsittyneen torpan metsästysmajaksi. Tämä Frötiläksi nimettyksi tullut paikka veli siitä lähtien myös kauhavalaisia hiihtoharrastajia. Osallistuminen Kauhavan nuorisoseuran toimintaan oli näyttelemistä jo aiemmin harrastaneelle Uuno Sarholle mieluista. Näissä harrastuksissa hän tapasi nuorisoseuralla aktiivisesti toimivan Vieno Nurmen. Vieno Nurmi oli sodan aikana toiminut karjalaisten evakkojen asioita Kauhavalla hoitaen. Uuno Sarho oli myös evakko. Häneltä oli Karjalan kannakselle Laatokan pohjoisrannalle jäänyt syntymäkoti laajoine peltoineen ja metsineen. Evakkojen kohtalon kysymys yhdisti näyttelemisharrastuksen ohella nuorta paria. Vuonna 1947 kihlapari on asettunut yhdessä Nurmen pihalle otettavaan potrettiin. Vuonna 1948, vuotta myöhemmin, Kauhavan kirkossa pari vihitään. Vieno Nurmesta tulee Vieno Sarho. Uusi pari muuttaa yhteen Nurmen taloon
omaan kotiin. Uuno Saro jättää armeijan aloittain työt Nurmen autokorjaamossa työnjohtajana. Fokker D-21 oli hollantilainen hävittäjälentokone, joka oli käytössä toisessa maailmansodassa. Se oli talvisodan tärkein suomalainen hävittäjätyyppi. Kun Saksa hyökkäsi toukokuussa 1940, hollantilainen D-21 ei pärjännyt saksalaiselle Messerschmitt-hävittäjälle, mutta saavutti menestystä muun muassa syöksypommittajia vastaan taistellessa. Suomessa Fokkerin hankintaan vanhentuneen Klosterin tilalle päädyttiin, sillä nopeampana hävittäjänä se kykeni torjumaan raskaasti aseistetun neuvostoliittolaisen pommikoneen Tupolev TB-3. Fokkerissa oli tehokas Bristol Mercury-moottori. Sen rakentaminen lisenssillä Suomessa valtion lentokonetehtaalla sopi myös sen rakenteen vuoksi. Kun vielä Suomessa kyettiin tekemään koneet vähemmillä työtunneilla ja halvemmalla kuin hollantilainen Fokker-tehdas, oli koneen valinta ilmavoimille onnistunut ratkaisu. Fokker D-21 oli kiinteät laskutelineet. Sisään vedettäviä telineitä kehiteltiin, mutta niiden käyttöönottoon ei jatkosodassa ollut aikaa eikä mahdollisuuksia. Sisään vedettynä laskutelineet olisivat nostaneet nopeutta 60 km tunnissa. Kiinteillä telineillä varustetulla D-21 oli kuitenkin hyvä syöksynopeus. Tämä osoittautui tärkeäksi talvisodan ilmataisteluissa. Silloin tämä ominaisuus ratkaisi monet taistelut venäläisiä Polikarpov-taisteluhävittäjiä vastaan. Suomalainen lentolaivue 24 ja 26 ampuivat Fokkereilla talvisodassa alas yhteensä 153 konetta, menettäen itse vain 10 konetta. Kapteeni Jorma Sarvanto teki 6. päivä tammikuuta 1940 Fokkerilla maailman ennätyksen ampumalla alas 6 Iljutsin DP-3 pommikonetta 4 minuutissa. 7. Iljutsin koneen pelasti konekivääripatruunoiden loppuminen. Fokker D-21 oli kromi molyb D:ni teräksestä hitsattu runko. Se oli etuosasta ja takarungon yläosasta päällystetty irrotettavilla magnesium- ja alumiinilevyillä. Muuten runko oli kankaalla päällystetty.
Mäntyrakenteisissa siivissä oli vanerikaaret ja kangasverhous. Vakaimet ja siivekkeet olivat metallirunkoiset ja pääosin kangaspäällysteiset. Laskutelineet olivat kiinteät ja profiloidut. Miehistöä oli yksi. Rungon pituus 8 metriä 20 senttiä. Siipien kärkiväli 11 metriä. Moottori Bristol Mercury. 9-sylinterinen tähtimoottori, joka oli 840 hevosvoimainen. Suurin nopeus oli 415 kilometriä tunnissa 5 kilometrin korkeudessa. Lentomatka oli 1040 kilometriä. Lakikorkeus yli 9 kilometriä. Nousuaika 5 kilometriin kesti 8 minuuttia. Aseistuksena oli 4 kappaletta Browning-konekivääreitä, 2 tahdistettuna rungossa ja 2 vapaasti ampuvina siivissä. Jatkosodassa Fokkerit olivat jo takalinjan hävittäjinä sekä tiedustelukäytössä. Pudotuksia kertyi vielä silloinkin 60 kappaletta. Sodan jälkeen vuoteen 1948 saakka Kauhavan lentosotakoululla oli käytössä 10 Fokker D-21 harjoituskoneina. Sota on loppunut. Suomi oli hävinneiden maiden joukossa. Rauhan tultua Pariisin rauhansopimus asettaa sodan jälkeiselle Suomelle monia rajoitteita. Isänmaalliset järjestöt, jotka auttoivat sotaa edeltävänä ja sodan aikana sotaan varautumisessa, kiellettiin. Suojeluskunta ja Lotta Svärd-järjestöt lakkautettiin. Vieno Nurmi oli sodan aikana palvellut Kauhavan Lotissa. Kun tämä toiminta loppui, nousi tilalle muuta toimintaa. Siihen aikaan oli, noin 30-40-50-luvulla, niin oli elämä sentään aika rauhallista, että ehti kaiken näköisiä harrastuksia pitämään ylle. Ja niitä kyllä oli sitten monenlaista. Sodan jälkeen oli Kauhavan nuorisolla kova tarve suunnata tarmoaan erilaisiin harrastuksiin. Partiolaiset Aino, Laila ja Helmi Nurmi löysivät partiotoiminnan hiipumisen jälkeen uutta harrastettavaa. Sodan jälkeen Suomessa oli naisvoimistelu suosittua. Helmi Nurmi osallistui Kauhavan naisvoimistelijoiden toimintaan. Jokainen yhdeksästä Elli ja Martti Nurmen lapsista osallistui Elokuvateatteri Kolmion toimintaan. Se oli kaikkien työ ja samalla harrastus. Laila sisar näytti myös Kolmion konehuoneessa elokuvia. Tämän lisäksi hän valitsi ja tilasi näytettävät elokuvat.
Vieno Nurmi löysi toimintatarmolleen kohteen nuorisoseuran toiminnasta. Hän tulee muutaman vuoden aikana käymään läpi Kauhavan nuorisoseurassa kaikki vaiheet lipunmyyjästä puheenjohtajuuteen. Nuoremmille kylän pojille ei löydy mieluisaa toimintaa. Vieno Nurmi perustaa heille nuorisoseuraan lennokkikerhon ja toimii sen puheenjohtajana. Siellä nuoret saavat opastusta pienoislentokoneiden rakentamisessa. Vuonna 1946 koulun voimistelusalissa järjestetään näyttely valmistuneista pienoismalleista. Vieno Nurmi on kerhon vetäjän kanssa pöydän päässä. Vieno Nurmen harrastukset lentokoneen parissa tulevat johtamaan kohta pidemmälle ja ennen kaikkea korkeammalle.